Moikka! Me ollaan Katja ja Sari ESR Plus-rahoitteisesta Toimiva-hankkeesta ja haluttiin kertoa just sulle vähän lisää meidän toiminnasta Varkauden ja Siilinjärven alueella. Meidän Toimiva-hanke käynnistyi 2023 elokuussa ja se on kestoltaan 2-vuotinen kehityshanke. Hankkeen osarahoittajina ja yhteistyökumppaneina toimivat myös Varkaus ja Siilinjärvi. Meidän hankkeen taustaorganisaationa toimii Elävä Säätiö, joka perustettiin 2008 sillä ajatuksella, että voitaisiin tarjota syrjäytymisvaarassa oleville henkilöille työtoimintaa ja valmennusta siltana työ- ja opintourille. Nykyisellään Elävä Säätiön perustehtävänä on järjestää työllistämistoimintaa Pohjois-Savossa ja yhä tärkeämmässä osassa on monipuolinen ja vaikuttava kiertotaloustoiminta. Meillä säätiön tärkeänä erityisalueena on sosiaalisen vahvistamisen rooli, joka tarkoittaa, että huomioimme ja tuemme jokaista valmentautujamme arkityössään yksilö- ja työvalmennuksen avulla. Se, mitä me Toimiva-hankkeessa pyritään ratkaisemaan, on löytää keinoja Suomeen muualta muuttaneiden ja sittemmin Varkauden tai Siilinjärven kuntalaisiksi siirtyneiden osallisuuden, kotoutumisen ja työllistymisen edistämiseksi. Me hankkeessa Sarin kanssa kehitämme ja toteutamme muun muassa toiminnallista kielitaitovalmennusta yksilö- ja ryhmävalmennuksena Elävä Säätiön omissa valmennustiloissa. Toisin sanoen hankkeeseen pääsee, jos olet työikäinen, Suomeen muualta muuttanut, Varkauden tai Siilinjärven kuntalainen, sinulla on suomalainen henkilöturvatunnus ja tunnistautumiseen sopiva passi tai suomalainen henkilökortti. Hankkeen tuloksina tullaan toivottavasti saavuttamaan toimivia toimintamalleja, joille saadaan helpotettua paitsi alueellista maahanmuuttotyötä, myös kotoutumista ja maahanmuuttaneiden työllistymistä. Tärkeässä osassa on paitsi hankkeeseen osallistuvien osallisuuden tukeminen, mutta toisaalta myös kohtaamisvalmiuksien parantaminen yritys- ja työnantajatasolla. Kiitokset sinne. Moi moi! Moi moi!